korvaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jonte Laks ja tervetuloa muuten ideopariin. Mä ajattelin kertoa nyt teille sellaisen asian, että mä pidän TikTok-live pausea nyt tässä. Alkaa nyt tänään ja siinä on pikku vitsi, eli mitä sellainen se on. No, mä en kyllä asettanut tarkkaa kuukautta tai päivää, milloin se loppuu, vaan se loppuu silloin, kun minä haluan. Eli se loppuu silloin, kun meitsi tekee uuden live TikTokiin. Et silloin se loppuu. Et joo, mä haikaan minua ei nähä TikTokin live puolella. Et joo. Mä oon pitänyt pienen pause TikTokista tai TikTok-liven liveiden pitämisestä. Et niin. Mä palaan sitten kun palaan ja huomenna. Ja. Niin. Mä palaan sillä taas, kun muista tuntuu. Ja en asena tiettyä päivää ja kuukautta, milloin mä palaan. Et joo. Mä palailen sitten, kun palaan. Et niin. Näin on. Tauko tekee ihan hyvää välillä. Pitää. Näin on. Joo. Ja sekin on sellainen asia, että mä pirran nyt TikTok yksityisviestit kiinni. Ja toi se, että se myös, että mä pirran nyt se lahjajuttu pois päältä, että ihmiset pysty minä lahjoittamaan liven aikana. Et emme niillä tee mitään. Mut joo. Ja nyt on sitten tauko. Koska miksei. Ja mä yritän pitää sen, että mä teen heti seuraavana päivänä
nimeä. Mennä. Joo. Sommosinen mokki. Hyvää elokuuta kaikille! Tilakkaan kanavan elokuun kunniasi. Elokuussa tulee paljon laista kunnon settejä, mitä ette ikinä ole nähnyt. Niin tilatkaa kanava, please! Että saatais se mun unelma täyteen, niin tilatkaa edes elokuun kunniaksi. Hyvää elokuuta kaikille!